Kolmosella lähtee. 1, 2, 3. Kova rahaa ne on näillä veteraaneilla, kun meillä on rahapalkinnat, niin se näkee otteissa. Ylituomari suolaa sinne tietyn määrän hippuja jokaiseen ämpäriin, jonka vaan hän tietää sen hippujen määrän. Ja kolmosella lähtee naisten finaali. 1, 2, 3. Kolmosella lähtee. 1, 2, 3. Kuinka ollakaan Keräsen Veikko ja Rivanari ei ole sieltä ensimmäisenä ponkas ja Ville kolmantena. Minä sanon säännöt sitten, kunhan tämä hästelä saadaan ensin pois tästä. Kolmoilla lähtee. Ykako! Tuli jo hiekasta puuta. Paljon lisää, kyllä siellä on moukkuja. En ole saanut sitä ennen. Nyt sitten rauhallisesti kaikki hiput talteen. Se on se 10 minuuttia pitkä aika. Siellä täällä on ainakin nämä yhden meidän ensikertalaisen suussa näji ja niin kovia hipu, että se oli varmaan se jostain ostanut ja nyt sitä leukkii tuolla, että hän täältä löytyy. Se oli niin iso, ettei sanotuksi saa. Jos on huonoa tuuria, vaikka kyllähän tuolla joku sanoo, että ei, tuntui sanoa, että ei ollut mitään. Näkyy tänne asti. Mitä saa näin sormilla kerätä marjoja. Ei tarvitse nuolestella.